Ei, mut kyllä täytyy sanoa, pojat, että noi tääre ovakki kauka. Sitä luulee, että ne on vaan lähellä, mutta kun ruppee oikein funteraamaan, niin huomaa, että matka on niin paljon, ettei ollenkaan tavallisella järjellä ymmärrä. Ja sitä mä kaikki enemmän ihmettelen, että mitä semmoisilla ollenkaan tehdä. Mun mielestä ne on vaan ihan turhi. Kuka niitä tarvitte? Ei kukka. No antaa Marne valo sentään. Valo? Aurinko ja kuuvalo mä kyllä ymmärrän, mutta mitä tommosella valolla tekee? Ei mitään. Ja mä meinaan simmottiin, että jos mä olisin ollut Jumala, niin mä en olisi tehnyt koko tähreen. Ei niitä Jumala tehnyt oo. Se on semmoista puhettavaa. Kouluissa opetetaan, vaikka hyvin tiedetään, että se on valetta. Ei ihmistäkään luotu ole. Meressä se on syntynyt. Hiiltä ihmisessä on ja muita aineita. Yksinkertaista jymäytetään, että se on hyvin nöyrä kapitalistille. Se siinä vaan on. Kyllä mä sen verran senttä ymmärrän, että mä tommotti usko. Hiiltä. Sä puhuu ihan pehmossi. Mä ihmettelen tätä ihan kauhiasta. Kui saakura tavallinen ihminen on voinut syntyä meressä. Jos puoli minuuttia upoksisi, henk loppu. Ja mun kropastet löydä yhtä hiilen murena. Lihaa ja luut ihminen on. Ja kapitalistista mä en mene sanomaan mitään. Jos meirä ei ja kuole ennen mua, niin mä en saa 9,5 hehtaari saakura huono maat. Simmonen kapitalisti mä olen. Kyllä sitä upoksissa voi olla, jos on kirukset. Ihminen oli alkuansa kala. Kyllä sen on tunnustanut kapitalistinenkin tiedemies. Kuulkka poja, kuulkka mitä meidän Yrjö poikka puhuu. Nyt sä vasta oikein äläkä päästit. Sä vissi luulet, että mä olen ahvena, kun mulla on hartiat köyrys. Mä oon mitään muuta lukenut kuin joskus Turun Sanomi sen jälkeen, kun mä pääsin vaivaset kansakoulusta. Mut kyllä mä nyt sen verran siedän, että en mä tommotti usko. Mä olen ahvena. Mä olen hiilestä tehty ahvena. Tulkka onkelpoja! Hietanen on ahven. Luonto se on, joka luo. Sillain se on. Kyllä herra tietää, mitä laulua se laulaa, kun pussista on kysymys. Anna meitille voimaa puolustaa kapitalistin rahapussia. Taas sitä lähdetään, mutta anna se olla, kuka käy. Kyllä sitä riittää, ei jää meitiäkin vastaan. Mutta Suomen sotilas vastaakin 10 ryssää. Niin, kyllä kai. Mutta mitä sitten tehdään, kun tulee se 11? Mä ei ole mikään viisautohtor. Mut mun järke sano, että maailma ei ole voinut tänne itsestä tulla. Kyllä Jumala varmaan olemassa on, mut paljon turhaa työt se on tehnyt. Tommottia tähden ei tarvita. Mä olen monta kertaa funderannut sitä. Mä en löydä mitään hyötyä siitä, että maailmassa on simbotti kuin esimerkiksi kusiaissi ja sammakoi. Mä tykkään, että ne on ihan turhi. Niin kuin lutteet ja torakatkin. Kaikki saakuri sitä onkki olemassa. Jaa. Ikkunasta katselin, kun höyrylaiva seilaa Aurajoen siljätä pintaa. Sano hei hei juu vai seilailee tuota Aurajoen siljätä pintaa. Ja polle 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 älä aisalles kakit, sillä huomenna on markkinapäivä. Kapteeni, panssartorjuntatykillä sivaltelee. Ei, se on tankki. Lieneekö tuo? Onpa niinkin, lähtöloukaus on sen tuntuinen. Tankki sitä tuski tuollaista tietä. Kyllä, ei se ole mahdotonta. Eppälä soppi. Soppi, soppi, eppälä soppi, mutta tankki se on. Ai ai, kun tulee marja, niin on kukkasta, että... No mikäs täällä? Mitäs minä näen? Nyt te olette vallaan erehtyneet, pojat! Ai ai, pojat, ei tätä sotaa näin käydä! Eihän tämmöisestä sodasta tule mitään! Mennäänhän ton suo yli niin, että heilahtaa! Koitetaanhan uudestaan, Vänrikki! Kyllä se siitä lähtee! Hakkaa päälle, pohjan poika! Ei, ei. Ei. Herra kapteeni!
Ensi että! Nopeasti verkuivu! Kapteen sanokaa, jos koskee. Mie kiennän paremmin! Vanha... Ja vanha mies... Sanokaa, mitä sanotte? Tankki se on... Piro... Niin... Hakkaa päälle,